Mitä kiioptima tarkoittaa? Kii-käsite viittaa siihen, kuinka organismi tai järjestelmä vastustaa automaattisesti kaikkia siihen kohdistettuja muutoksia. Intian kulttuurissa se tunnetaan nimellä prana. Korean kulttuurissa nimellä ki. Vietnamin kulttuurissa ki. Kreikassa se tunnetaan nimellä pneuma. Länsimaisessa kulttuurissa nimellä homeostasis. Perinteisessä kiinalaisessa lääketieteessä, TCM, siitä käytetään nimitystä, ki, lausutaan, chi. Kioptimassa olemme kääntäneet ki-sanan merkitsemään elämän voiman lähdettä, joka ohjaa kaikkia toimintoja orgaanisen elämän muodoissa. Sana optima tai optimum tarkoittaa suotuisinta tilaa, kasvun tasoa, joka tuottaa parhaan mahdollisen tuloksen. Ki-optima. Sinun elinvoimasi lähde.